Meillä on kaunis planeetta, niin paljon hyvää ja valtavasti varjeltavaa. Se, että me saamme nauttia elämästä ja tästä ihmeellisestä, äärettömän monimuotoisesta ja herkästä ympäristöstämme täysin rinnoin, ei saisi olla pois tulevilta sukupolvilta. Pitäisi löytää jonkinlainen tasapaino. Pitäisi ajatella kestävämmin. Me kulutamme luonnonvaroja ja päästämme ilmakehään enemmän hiilidioksidia kuin maapallo pystyy tuottamaan ja sitomaan. Elämme velaksi ja jonakin päivänä, ennemmin tai myöhemmin, tuo velka erääntyy maksettavaksi. Ilmastonmuutos, luonnon monimuotoisuuden köyhtyminen, maaperän tuhoutuminen ja ylikuormittuminen, sosiaalinen eriarvoisuus ja niin edelleen. Ongelmia, uhkakuvia on paljon. Tarttis tehdä jotain. Kestävä kehitys on työtä, jolla pyritään pysäyttämään ympäristön ylenpalttinen hyväksikäyttö tulevien sukupolvien kustannuksella. Se on arjen valintoja, välittämistä ja uudenlaista luovuutta. Se on tutkimista, vuorovaikutusta, konkreettisia ponnisteluja yhteisen ympäristömme hyväksi. Se on pitkäjännitteistä työtä kumisaappaat jalassa ja kädet kyynärpäitä myöten mullassa. Maailmaa muutetaan laboratorioissa, tutkimusaluksilla, merillä ja metsissä, luentosaleissa ja sanomalehtien sivuilla. Päättäjiin voi vaikuttaa keskustelemalla, väittämällä vastaan ja iskemällä faktaa pöytään. Tai sitten voi päättää itse. Tulla päättäjäksi. Ratkaista asiat paremmin. Ehkäpä vielä onnistumme.